onkohan muuten. Jollain jotain sanottavaa siihen, kun me tehdään 10 kuukautta myöhemmin toinen video. Ei oo kellään, kukaan ei sitä saa. Ei siinä mitään. Moi vaan kaikille ja erittäin hyvää kesäpäivää ja tosiaan täällä on pitkästä, erittäin pitkästä aikaa. Joo, se on kesäkuu. Pitkästä aikaa Diversity 2 oltaisiin jatkamassa täällä. Noin mä katson vielä avannut verhoja tuossa talven jälkeen. Niin, sulla ei ole vielä kesäpäivä. Onks päivä nyt? Ai niin. On kyllä ilta, on se ilta. No täällä on yhtä pimeätä päivällä yöllä täällä huoneessa. No joo, mutta mennäänkö pelaamaan tästä jokin seuraava paikka läpi? Ei. Aha. Nää kaksi päättiä, että me palataan survivalin nyt tän läpi. Ei me pelata survivalin, mehän päättiin labyrinttiin. Me päättiin labyrinttiin. Ai no kiva. No mennään sitten labyrinttiin niin tällä kertaa. Ei, mä ei hajannut tällä kertaa. Ei sinne mahdu, kun te ootte siellä. Eikä tilaa. Mä olin jo teleporttaamassa sua muuhun. Ei tarvinnut sitten. No, kiva täällä sitten. Nähdään jotain. Joo, onks mulla brightness täysillä? Ei kai siinä auta muu kuin kokeilla jotain nappi. Joo, päätä olla keltaista. No niin, sieltä oli vaan, se on hyvä. Nonni. Mitäs sininen? Vihreä. No, joo, tämähän on selvä. Osaaks kuutiokkelikin puhua tätä häksikieltä? Joo. Niin, sä sitten... Pitäis lukea toi ilo. Suomenna sitten. Tulee joku dispenseri, sieltä saa jotain kirjaa. Ah, punainen avasi tohon lattian reiä, siltä pitäis varmaan mennä. Mun splash poti on strengthä ja muutama tässä. Aa, mennään alas. Oho. Tästä ottaa aika paljon dam. Wither skeleton, creeper, skeleton, tervetuloa labyrintti alalle. Mitä? Jaa, niin sulla on kirja. Maalinne on... niin kun paikantaa 4 pääkalloa, jotka on piilotettu labyrinttiin. Okei. Okay. Kun otat löydettä pääkallon, niin teidän pitää tuoda se takaisin alkupisteeseen, labyrintin alkupisteeseen, ja laittaa se oikealle paikalleen. No. Olkaa varovaisia, sillä... Ei ku mitä? Tuolla ainakin on skeletoni. Hyvin suomen. Ei ku... Osaatko hän sitä englanninkieltä? Kiirroksen, että ainoa... Mikä se on, se Return to Hub-nappi on siellä jossain labyrintissä. Se on täällä. Okei. Okay. Mitäs muuta tässä lukee mitään tärkeää? Mä oon nyt uusi, niin mennään etsimään ne kallot. Joo, ei me niitä ennenkään luo kirjoja. Awkward markers, nää varmaan, joo, nää vois olla hyödyllisiä tuolla maksassa. Kerrottiin, että mitä pitää tehdä, jos hukkaa sen labyrinttinapin, tai siis hei, täältä saa ihan rutusti torcheja. Markkereiksi. No. Speed. Jos voidaan mistä lyödä tota. Ei voidakaan. Ei voidakaan. No niin, meidän pitäisi etsiä luurangon, creeperin, witherskeletonin ja zombin pääkallot täältä sokkelosta. Ois kyllä voinut vetää patan takia huolella. Hei, voiks laittaa survivalmuuden? meillä on strength. Ei mulla ees osta vaikutusta, mä haluan itellenikin. Oho. Nyt mä strength. Ottakaa täältä näitä tortseja. F2 toi saarelaissa nyt. En. No tortse. No hii, tortse. Koska ne loppu? Yes. Ei ne loppu. Ei tässä ookaan mitään. Mitä häksee? Kolman blogit. No niin, mennään settimään sitten pääkalloja. Hei. Tuolla on creeper. Ja tuolla skeleton. Mut näitä vissiin ei näitä hakkaamaan varmaan saa näitä pääkalloja, vaan ne pitää löytää jostain täältä. Ehkä mä vaan juoksen täältä. Okei, tää on umpikuja. Me ajattelitko kaikki mennä samaa? Mennään nyt eri suuntaan. Mennään, koetaan. Mennään tänne. Okei, tää on, täällä ei oo mitään. Tekeeks nää mobit jotain pahaa? Ei kai. Kyllä ne mua ainakin. Mä toi skeletonin joo, ampuja. Joo, kyllä lyö. Mä löysin tikkaat. Mä löysin chestin, täällä on 4 miekkaa. Että stone miekat mä voin tuoda, jos te haluatte. Mä en tiedä, miksi näitä tarvis kyllä taas. Näitä periaatteessa tarvii. Kuitenkin niiltä saa näis kullit niiltä mobeilta.
Niin. Hyvä tässä niinku ilman mitään työkaluja hakka. Täällä on joku 20 tota zombia. Ai niin, tämmössä hienossa linjassa. Joskaan vaan ohi. Mulla ainakin on speedi niin, että... Montako umpikujaa täällä on niinku tullu jo vastaan? Aika monta. Eiks sä oo löytäny mitään? Onks mä ainoa, joka olis löytäny jotain? Siis onks sä löytäny jonkun kallon vai? Seesti. Mitä siellä oli? Mä löysin kakun. Mä oon löytäny vaan mobeja. Miekkoja. Aa. Niillä voi tietysti puolustautua. Mä löysin Mä löysin toisen chestin. Täällä on vaan vuoden miekko. Mä löysin Nether portaali. Mennään Kiitos, siitä sitten. Mennä. Kai te ootte sitten tortseilla merkannut kaiken, missä ootte käynyt. No, ah, mä löysin joo. Zombin pää. No niin. Oliks ne on vissiin niitä päitä? Joo. Niin, ah, joo. Terve. Mä löysin... No, ihan törkeästi porukkaa, okei, näitä varten no, niin, miekkoa no. Tarvitsi. Haluatko sä miekan? Tuu sinne, missä sä äsken näit. Mä en tiedä yhtään, missä te ootte. Mulla ei vaan oo enää tota... Mä oon täällä startilla nyt. Okei. Mulla ei oo tota ruokapalkkia enää, et mä en pysty juoksemaan. Ihan hauska. Eiks tää mitään ruokaa saanut vai? Mulla oli tuo kakku tuolla yhdessä paikkaa. Miksi joku on tuolla alemmalla leijerillä tuolla? Niin. Varmaan minä. Mä menin jossain kohta tikkaita alas. Mitä? Ai tässä on niinku useampi kerros tässä labyrintissä. Ei ylöspäin vissiin oo. Ei tää niin helppo katoa. Tässä on muuten miekko. Siin. Strengthi ottaa, niin hakkaa kunnolla tää Endermani, toivottavasti. Mäkö muuten... No joo, sain mä sen. Enderpearlla joku sais, niin vois teleporttailla. Näin joo. Vaan droppaa mitä. Mut se sitä timanttimekaa. Aini pitäis varmaan merkata, että haluat tuota siellä. Täällä on joku tuota... Tää on toiset tikkaa taas. Ja niinku vielä olemassa. Miten näitä tikkaita kiivetään? Käydä niitä päin. Sillain niitä. Et paina mitään, jos siinä oli, alaspäin. Siinä oli näkymänsä lahtia mullakin osassa siinä kohtaa. Me ihan ja, siihen täällä on tikkaita kiivetään. Joo. Eiku aa, on nää alaspäin. Näkymät on lattia. Tää on hankala, ku... Oho! Täällä on ihan sikana tätä mobeja. Oho, tuolla on aika paljon. Tikkaiden kiipeminen on kyllä vaikea. Mä olisin taas Nether-portaali. Onkohan täällä taas pää? Sä nyt oikein siellä yksin seilailla. No. No, täällä on Witcher-skeleton skulli. Mistä tää speed-IV tuli? Ei mulla äsken sitä ollut. Mulla on ollut koko ajan speed. Niin, mullakin on ollut koko ajan speed. Aijaa, mä sain vasta nyt se ekan. Se tulee, kun mennään sille nappille, mistä saa torcheja tai siihen. Aijaa, no mä sain vasta mulla se on ainakin niinku, ei tossa näin vaikaa, niinku ei se on loputon. Niin onkin, mulla Akuire markers, mutta täällä saa lisää näin tohon. Joo. No, kaksi stackia on aika reilus. Mutta en tiedä, onko tarpeeksi. Umpikuja. Ensimmäinen umpikuja. On noin, mulla tulee nälkä, enkä mulla oikein juosta. No niit. Instantteatte ja niinku puolitsestillistä. Ei niin ihan. Melkein. Aa, mulla on se Iron Armor. Joskohan meidän pitänyt kumminkin mennä suunnilleen samaan. En tiedä. Miten me löydetään tota alas pysty. Kuutakkeelle tää alaspäin. Mä oon alhaalla poika, tai mäkin oon täällä alhaalla. Niin on, mä oon niinku mennyt kaksi alaspäin. Mä oon mennyt just yhden. Joo, mä en yhtään tiedä, missä mä oon tullut kyllä. No en mäkään sitä tiedä enää. Musta tuntuu kans, mä tiedän, missä mä oon niinku ollut, koska mä oon tortsin laittanut. Monta kertaa. No nyt mäkin pääsin yhden alaspäin. Ah, hekka, mä oon tossa. Joo. Sä et oo tortsin. Mä löysin Nether-portaali. Menittekö tästä Nether-portaalista? Toimista mä tulin niin siellä ei ollut tuolla. Niin, siis en mä sieltä ylhäältä, mä oon varmaan eri reittiä ollut tullut tänne. Nyt täällä on vielä, mä menin kolme kerrosta alaspäin. Joo. Zombie heidi. No mä tuskin täällä kolmatta kans. Joo, täällä. Mulla on täällä vielä tutkittavaa. Musta tuntuu, että ne saattaa olla ne... yks skuldian on yhdessä kerroksessa. Niin, mä olin just sanonut sitä, että se on varmaan ehkä. Voi olla enemmänkin. Eli mä oon laitanut yhden alas ja kaksi alas kerroksista.
Oliks se Skulli, josta tässä... Mä löysin kans yksi niinku... alas, että... Oliks se nyt chesteissä ne? Double chestissä. Ne oli Nether-portaali, josta pääsi paikkaan, jossa oli chesti. Oliks se zombiheadi? Onks sulla siis kuitenkin zombiheadi? No on joo. Siis meillä on sit sama. Se vissi sitten spawnaa uudestaan, en enää hyötynyt vissiin tästä mitään. Mulla loppu muuten ruoka, mä en pystyn enää juokkaan. Siis löysin suden näitä spawnakeja ja luita, mä vaan saan koirat tänne itselleni puolustamaan. Paljon teillä on tota nälkäpalkkia? No mä kuolin, yks ja puoli. Aika täynnä. Tarvis löytää ruokaa. Ei mitään tekemättä pysty juokseen enää. Ei. Se on ihan tyhmä nyt. Niin on. No, mutta tällä speedillä niin menee silti aika nopeesti. Täällä on Nether-portaali. Joo, mutta ei siellä oo mitään kai, jos sä... En mä tiedä, riippuu missä kerroksissa oot. Täällä on Creeper heri. Noin. On... Kolme löydetty. Mä olin kolmanneksi alimmassa kerroksessa, tai siis siellä niinku... Okay. Onko... Sinne löytää. Siitä kerroksesta, missä me aloittiin, onko sieltä kukaan löytynyt? En mä tiiä. Ei kai ensimmäisesti. Siellä oli... Se oli siellä. Nyt mulla on niinku hidas, joku, mä kävin tuolla Nether-portaalissa, mutta tää hidastui ihan hirveesti. Oho. Joo. Mäkin voisin vaan kuolla, niin pääsen sinne ylimpään kerrokseen. Siis tää menee niinku hitaampaa, kuin kävellä normaalisti kävellä. Teen nyt niin, että mäkin löydän jo. Aha! Aa, kamat pitää. Timanttimiekka. Mulla on kivimiekka. No. Mihinkä, onks tää jotain, missä ei oo tortseja? Eikö, tää on käy. Ei täällä välttämättä oo tässä ekossa. Täällä taida olla enää. Mulla ei taas speedia, kai se kohta tulee. Säilyks nää muuten nää mun... Eiku piti käydä jossain napilla. Sä keep item. On joo. Joo. Mä voin vaan kuolla. Juu. Laitetaan muuten niitä skulleja jo sitten. Johonkin jos ne piti laittaa. Niin mä en sen voinut äsken laittaa, kun mä käyn sen. No. Voin laittaa lopuksi. Täs lukee nää. No mä voin laittaa jo zombien, koska mullakin on se. Joo. Skelet. Niin niitä on vaan 4 hei. Eli me tarvitaan enää joo. Yksi. Juu. Mulla on 2 creeper headia. Tiedättekö te, että onks enää niinku 4:ttä kerrosta? Ei varmaan. Ei tiedä. Ei, täällä on onkin portaat, mitkä vie vaan ylös. Joo. Mä en nyt saattaa respawnin jälkeen sitä speedia uudelleen. Onks siellä spawnin? Mä tullaan laittaa nappi. Vissiin mennään johonkin semmoseen, mistä saa tortseja. Vissiin samana, mistä saa speedin kanssa. Aa. Tästä pääsee alaspäin. Täällä on ainakin pimeä täällä oltu. Voi olla, että unohtanut vaan tortsit laittaa. En tiedä. No. Jos jää pitkä matka. Niin, en tiedä, ootteko laittanut. Mä oon. No en mä nyt ihan, ehkä on vähän pimeämpiä kohtia välillä, mutta on... Sillä on yrittänyt kumminkin laittaa. Mulla on taas nälkä, vaikka mä just tapoin itse. Niin. Miksei siitä lähde nälkä, kun tappoa itseänsä. Sä muuten tarvit healthia, mulla on healing potioneita aika monta. No, en mä nyt just tarvi. Mä en näistä ruokaa tarvi. Kokonaan. Kyllä musta tuntuu, että se on. Luultavasti joo. Mä varmaan tässäkin käynyt, mutta mä en ehkä muistanut laittaa tortsa. Gold. Ui, gold armorit mulle. Ja kiitos. No, mulla on vaan tää... Mä oon löytänyt yhden chestin ja siellä oli creeper headi. No mä oon löytänyt zombie headi ja... strength potioneita ja... instant health potioneita. En sen enempää kummiskaan. No, tossa mulla on toi... markeri juttu. Joo, tästä saa speed. Tää varmaan... Kuitenkin näytäis mistä pääsee vielä alemmas. Mä en tätä ulkoa musta, mutta täällä on pimeätä käydään täällä. Tää on se yhti... Oi, täällä on lihaa. Oi! Lihaa. Mulle, kaikki mulle. Siis onks me löydetty 2 päätä siis? Ei, 3 kai. Miksei se yksit oo laitettu ainakaan sinne? Mä en oo vielä laittanut sitä, mulla on se inventorissa. Tuota katuraa se. Yritetään nyt etsiä se neljäskin vielä. Juu.
saa kaikki. Hei, tuolla menee tämä läpi. Joo. Onks täällä on meillä tukea? pimeä okay. Reitti tässä ihan just vieressä. Mä en tänne oikealle. Mä menen täällä on tikkaat. Splashboti on... Täällä on tikkaat alemmas. Mä en tiedä missä kyllä. Night Vision. Oikeastaan 6 minuuttia haluttais. No, tuu hei. Mä tuun vasta. En tarvi. Täs. Jes, saiks sä ite sille? Toisaalta sitten ei muista laittaa torchea. Mä menin varmaan paikkaan, joka on kokonaan tutkittu. Niin, että ei varmaan muista laittaa niitä torchea sitten. Mä jään vielä tänne ylempään kerrokseen, täällä oli vielä pimeitä paikkoja, minkä tein sinne alas. Joo. Mä en siitä siitä kerroksesta on vielä yksi alempi sitten, että... Joo, mä en onko, täällä onks nää kaikki se... muuten? Onks ne kaikki joo. Ollut Nether-portaalista kaikki päät? Joo. Ei, nyt mä menin kahteen eri paikkaan, niin se oli molemmissa on ollut nyt zombiheadi. Mä nyt taas yhden alas. Tää kakkoskerros kyllä alkaa olla aika kokonaan tutkittu, tai se toi niin no. Miinus yksi kerros tai joku. Niin, kellarikerros yksi vaikka. Mä en tiedä, mikä se on. Tää on kyllä valossa, tää pakko täällä on päähän laittu vissiin. Tosta pääsis vielä alemmas. Ootte sitä niinku, tuolla on kyllä pimeä paikka. Okei, täällä on aika monta pimeää tällaista tunnelia vielä. Onks se nyt... Onks se skeletoni, mikä meiltä puuttuu? Boveja on täällä, mutta vissiin. Ei oo arroleita. Mä mietin, kun täällä on eri värisiä, eri väriä näissä seinissä, niin tarkoittaako ne jotain jotenkin sitä mobia? Kun no, jossain oli vihreätä, jossain on zombi. Ja... Voi olla, että joku vitherskeleton on kyllä alemmassa kerroksessa sitten, mutta... Ei, mutta se on kyllä löydetty. Ei. Eikö onko? Juu, se on mulla. Sitä ei vielä laitettu. Se on se, mitä mä en oo laittanut sinne. Laitis nyt, hei. No... Pitäis kuolla. Ok, mulla on näitä hirviöitä toi. Onkohan toi skeletoni sitten ekassa? Vai onko keltaista? Onko jossain kerroksessa? Onks kakkoskerroksessa niinku sillai... Ja sinne yks alaspäin. Mä nyt en muista mikä kerros toi oli, mutta punaisen yllä ainakin on keltaista ja... Itseasiassa täällä punaisessa on mulla tosi paljon pimeätä, että se on muuta varmaan... Vihreä on yksi ja se on emeraldi. Punainen on mun mielestä neljänneksi oli, tai siis neljäs alaspäin niistä kerroksista. Täällä punaista löytyy tosi paljon pimeätä vielä. Mä löysin. Joo, siellä mä kuvailin ainakin sinne jossain kohtaa, kun mä sinne pääsin. Tuonne, tuolla keltaissakin oli kyllä aika paljon pimeätä vielä, että... Aja. Ei sitä varmaan puolittuvasti tutkittu. Onneksi on pihviä, ettei tarvi nälkään sentään. Onneksi. Kärsi. Nyt lähti Night Visione pois. Mä en tiedä vielä yhtään mitään mistään, niin se ei laita tällä. Mä muistan ainakin sen, että mistä pääsee tähän yksi alempaan kerrokseen ja sitten, että mistä pääsee siitä. Mä en muista yhtä. Mä vaan juoksin tätä ympäristön valaisen. Tää todennäköisesti ei se ole kaikkein järkevin tapa. No ei, mä tiedä. Täällä on itse asiassa aika paljon pimeitä paikkoja, joo. Miss? Vihreässäkin. Ei täällä ollut kaksi umpikojaa. Se oli se valaisema paikka. Se valaisema tuon. Turvaisee ylös, missä pääsee alas. Nyt meni kyllä jo eka stäkki. Onks kukaan mennyt? Tänne. Ei oo vissiin kukaan mennyt tänne paikkaan, missä oli niinku rappuset ja siitä jatkuvia sen toisella puolella. Rappuset? Semmosen paikka. Se olisi, ei ku siis tota tikkaa. En tii. Mä löysin kans juotavia näkisiä. Mä arvoita, mut ei bovi. No ei täällä muuten aika edä ampumaan mitään. Ootteks te jäänyt niin fighttaamaan mobeja yhtään? Mä oonkin vaan juoksen ohi. Oon mä nyt Oh,
Nyt mä oon muuta loppuun soinut. Tää on vaikka kuinka paljon, mutta en muista käy. Se ihmiset on nyt lasi alas paljon, on ihan uudestaan. Mä oon loppuun soinut. Mä pääsin ehkä punaseen päin, joka on ensimmäistä kertaa. Kultaisia omenaa. Ho, puol HP. Häh? Instant heal potion antaa yhden sydämen vai? Varmaan kierrän ympyrää täällä. Niin varmaan mäkin. Ainakin ihan alussa. Mä en löydä sinä niinku vihreäseen kertuksen. Juokset sieltä vaan niinku sitä eteenpäin. Mä olisin creeperin paikan, mut joku vissi oli ollut täällä. Jos mä oon täällä sinisen kerroksen keskipisteellä, niin mihinkähän suuntaan mun pitäis niinku lähteä? En mä tiedä. Tuolla ei ois käyty vielä täällä sinisessä kerroksessa tuolla yhdessä suunnassa. Ei varmaan. Vihreässä oli joku 20 paikkaa niin käymättä. Tää on aika iso paikka meidän kyllä. Joo. Mulla on saanut loppua täällä punaisessa kerroksessa jäänyt sitten jotain paikkaa valsematta, mutta mä yritän katsoa. Tosta pääsis vihreäseen. Joo, täällä on Netherit-portaalin toisella puolella niinku. Täällä on Skeleton Skulli ja toi ehdotusta creepereitä. Ah. No niin, Skeleton. Saaks sen skullin? Pitäskö vaan kaikki sitten suisoidaan? Niin. Jos meillä on kaikki. Niin. Joo, kun se oli niinku yksi alemmassa kerroksessa se skulli. Toi niinku normikerrosta alemmassa. Noo. Mikä toi itseasiassa on katsottu? Täällä on unohtunut vähän tekemään strengthiä niille. Toimiiks strength potion niin muuten mua? Niin tulkaa laittaa toi vitreskeleton. Juu, mulla on se. Ottakaa healthia. Abracadabra. Hää? Bein mä sain. Kauan täys kesti joku 10 minuuttia. 20 minuuttia. Se oli aika lyhyt. No, just sopivasti. Noni. Niin laitatte se sinne arkkuun. Rilla sisään ja... En mä sanois varastettua sitä hopperista. Vau. Wow. Hepin. No, semmonen sakkelo sitten. Heippa! joo. Sakkelot vedettiin tällä kertaa. Voi jatketaan sitten taas joskus. Mikäs me vedetään ensi kerralla? Suurin vaaditus, varmaan. Kahden vuoden päästä jatkoa se. Joo, 50 kuukauden päästä taas sitten, kun jatketaan suurin vaalin päästä. Hidastuisi silleen niin kuin eksponentiaalisesti, niin... Niin. Aina joka kerta se aika, mikä olisi seuraava osa, joka on tuplasti pidempi. Vaikka kun ei... Tai joku 5e-potenssiin miinus 2 sellaisella käyrällä hidastuuna. Ja X on kokonaisluku. No joo, tätä jatketaan sitten joskus, toivottavasti piditte, olette tykätä kommentoida ihan mitä haluatte, tilaaminenkin on sallittua. Mutta ei tässä muuta, se on kuutiukkeli ja nää kaks, haluatteko sanoa nimiä, ne ei oo pakko. Ei sitten, moikka! Kuutiukkeli.